Heipä hei kaikki äitin kultsipuppelit taas pitkästä aikaa. En oo jaksanut tehdä sitä videoa valmiiksi, jota en oo postannut. Mut kuvaanpa nyt pitkästä aikaa taas video muutenkin. Kävin just hakee Tapsa ja meikäläisen Kiinan viisumit tuolta Kiinan suurlähetystöstä, mikä sijaitsee täällä Tokion Roppongissa. Meikäläisittää ihan helvetin perseessä. Tänne piti tulla 3 eri junalla. Matkaa meni semmonen 1,5 tuntia. Tää on nyt se paikka, mistä Arto jaksaa mainita, että no kun täällä on länkkäreitä ja täällä on paljon länsimaisia baareja. Pitää paikkansa. Miksi helvetissä tulla Japaniin asti nähdäkseen jotain länsimaalaista? On täällä silti ihan nättiä, ei siinä mitään. Käytiin tossa tiistaina, tänään on siis perjantai. Tiistaina kun käytiin anomassa niitä viisumeita, niin käytiin yhdessä italialaisraflassa syömässä ja hyvää oli buffetissa. Maksoi ihan mukiin menevän paljon täkäläisittäin, mutta suomalaisista on ihan suht edullista. Mut joo, vittu, Kiinaan!